terve. Tänään päästään suomalaisten lempipuuhaan eli savustamiseen. Ja meillä on tässä tämmöinen Parila-file, mikä me savustetaan tuommoiseen 64 sisälämpöasteeseen. Ja tehdään sille kaveriksi tuonne lämmin paprikasalsa. Ja aloitetaan tästä savustamisesta. Mulla on täällä hieno tuommoinen opan sähkösavustin, mikä mulla on tuossa niinku kuumenemassa. Sitten mulla on tässä kostutettuja savustuspuruja. Ja mä laitan tänne savustusalustalle noin 2 desiä ehkä tätä savustuspurua. Se on aika hyvä määrä tuommoiselle reilulle kilolle tota lihaa. Savupurut pohjalle. Ja täällä on tämmönen sähkövastus, mikä alkaa sitten kuumentamaan ja sitten alkaa hetken päästä nousee sitten savu. Tässä on tänne valmiiksi maustettu viljaporsaan Parila-file. Tää on tämmönen possufile, mikä on leikattu pitkittäin puoliksi. Tuohon ritilän päälle ja otetaan tosta vielä toinen. Täältä löytyy sitten paistomittari. Ja laitetaan tää paistomittari tosta fileen päästä. Tietenkin koittaa saada tuohon niinkö paksuimpaan kohtaan. Asetetaan pitkittäin tänne fileen sisälle. Ja tosiaan sisälämpötilaksi asetettu 64. Ja sitten vaan luukku kiinni ja antaa savun pöllytä. Valmistetaan paprikasalsa. Mulla on tässä kivasti kolmen väristä paprikaa, punainen, vihreä ja keltainen. Yksi reilu sipuli, vähän chiliä, kirsikkatomaatteja ja sitten salvia. Eli sipulista mä vedän nyt tämmösiä reiluja viipaleita. Sitten paprika. Paprika sitten kans reiluina paloina. Ja sitten meillä on tässä vielä chili. Mä pikkusen leikkaan molemmista päästä pois, niin mä pääsen helposti leikkaan tän poikittain. Ja täältä kans sitten siemenet pois, ja sitä tapahtuu tällä leikkaamalla kaikista helpoiten taas tästä. Ja sitten laitetaan tää tämmöseksi viipaleiksi tuohon joukkoon. Sitten kirsikkatomaatteja puolikkaina noin 15 kappaletta. Se riittää. Se on hyvä 4 hengen satsi. No niin, mullahan on täällä tämmönen mikkeliläinen aito suomalainen muurikkapannu. Ja tämähän on hieno laite. Tässä voi tehdä paljon muuta kuin lettuja. Ja tänäänhän me tehdään tämä meidän kastike, mutta tällä voi paistaa pihvit ja grillata ja savustaa, tehdä vaikka mitä. Mä laitan nyt ensimmäisenä tonne vähän sipulia. Pikkusen pyöräytetään. Ja sitten tulee kaikki muut perässä. Siinä mulla nyt kypsyy pikkuhiljaa tuo mun lämmin paprikasalsa, niin käsitellään sitten nämä mun juuriselleri. Juuresten uunikypsennyksessä kannattaa apuna käyttää paistolämpömittaria. Tökättää mittari tuohon juurekseen, asettaa lämpötilaksi 98 astetta. Ja uuniin noin 200 astetta, ja se kyllä kertoo sitten, kun mittari piippaa, milloin se on kypsä. Näissä sellereissä näissä on tosi tommonen intensiivinen ja hyvä maku. Ja tää folio pitää vielä kaikki aromit sitten siellä sisään. Ja nyt kun nämä on valmiiksi kypsennetty, niin sitä ei tarvitse tossa niinku odotella kovin kauan, että mitä näille tapahtuu, vaan nyt leikataan sitten vaan sektoreittaa vaikka 8 osaa yksi tämmönen juuriselleri. Ja laittaa sitten noin meidän juurisellerit sitten tänne muurikan reunalle. Ja tässä on hyvää tämmöistä paistospreitä löytyy, mitä on helppo levittää tuohon muurikkaan. Ja sitten tästä muurikasta vielä, tämähän on siis semmonen laite, että mitä enempi sä käytät, niin sitä paremmaksi se tulee. Se, sinne tulee vähän rasvaa ja kaikkea se imee sinne sisään, ja siihen tulee luonnetta. Eli tässä on sitten vaan pesu ihan vaan vedelle, että ei käytä minkäännäköisiä pesuaineita. No tässä vaiheessa sitten voidaan alkaa vähän maustaa. Laitetaan tänne suolaa, pippuria ja sitten laitetaan pieni balsamikkoetikka. Mä oon aika hapan jätkä, niin mä tykkään näistä happamista jutuista. Ei vaikka aina kannattaa ruoanvalmistuksessa miettiä, että sieltä löytyy sille se suolainen ja makee ja hapan ja vielä jotain karvasta, niin silloin tietää, että
tulee hyvän makusta ruokaa. Ja maku on se kaikista tärkein. No niin, mittari piippaa. 64 astetta. Otetaanpa possu pois savusta. Noin. Oi, oi, ihana savustettu tuoksu lähtee tästä. Nyt kun meillä on liha valmiina, niin lisätään tänne meidän paistokseen sitten 3 yrtin ruokakerma. Laitetaan joukkoon vielä tuota salvia. Salviassa on myös se hyvä piirre, että se poistaa rasvaisen maun, mutta korostaa sitten raaka-aineen omaa makua. Kannattaa käyttää. Viipaloidaan sitten meidän savustettu parilla porsaan file. Oikein hyvin pysyy lihasnesteet sisältä ja näyttää tosi mehe. Lisätään vielä ruustinasalaattia tuohon vähän keventäjäksi. Ja tässähän meillä on upea esille laitto astia tämä meidän muurikka. Nyt aletaan syömään. Moikka!